Hei, tänään puhutaan trendeistä vuodelle 2025, käydään sellaista isoa pakettia läpi ja puhutaan muustakin kuin tekoälystä. Mutta sitä ennen niin... Mitä? Voiko trendistä puhua mukaan, jos ei puhu tekoälystä, mutta sitä oli ennen. siellä muutakin. Joo. Niin sanotusti 0 volttista. Tällä kertaa, joo. Lapsuuteni kesät. Niin, käydään läpi tässä, me aika harvoin suoraan meidän työasioista puhutaan. Nyt täytyy sen verran puhua, että tämä tiimi, jossa Ylellä töissä olen, niin me tehtiin tämmöinen myös julkisuuteen jaettu paketti, johon on koottu satoja sivuja erilaisia trendipaketteja. Löytyy esimerkiksi linkki tuolta mun blogista numeroidentakaa.com. Ja me julkaistiin tämä 10. tammikuuta, nyt eletään helmikuun toista viikkoa, niin täytyy sanoa ensinnäkin, että vielä puhutaan esimerkiksi siitä, että tekoälyagentit tulee, tai sitten kypsytelläänkö niitä vielä tämä vuosi. Jos kuukaudessa on mennyt jo maailma niin paljon eteenpäin, että on tullut DeepSeekia ja muuta, että silloin voi tuntua jo vähän vanhalta. Mutta aloitetaan tuosta... hetkinen... Mulla oli muutama tämmöinen poiminta, jota jäi niin kuin itselle mieleen, ja ensimmäinen oli itse asiassa... Wow. Ennen kuin aloitat. Niin mä haluaisin nostaa PodNewsin yhden niin kuin ihan kärkeen. Se on 11 audioalan ammattilaista, jotka ennakoi siis vuotta 2025. Ja siellä näissä predictioneissa vuodelle 2025, niin ensimmäinen nosto on: video ei tee tylsästä audiosisällöstä kiinnostavaa. Tämä oli kaikista näistä niin kuin ennusteista ihan täysin vaan täysin hatusta heitetty yksi, mutta pahoittelen, että ennen kuin pääset vauhtiin, oli vaan pakko nostaa tämä. Että ei mitään, Aalo Harjalla. Sä et voinut tietää tätä, kun me ei käsikirjoittaa näitä meidän jaksoja juurikaan enää, mutta tämä mun ensimmäinen nosto oli siis videopodcastien nousu, eli ehkä jollekin saattaa tulla yllätyksenä, että miten kovassa nousussa se on, vaikka on niin, että ei välttämättä ihan kaikkia podcasteja kannata muuttaa videoiksi, mutta tässä mekin tätä kokeilua ollaan tekemässä, niin on merkki siitä, että tämä ikään kuin trendi toistui useammassakin paketissa. Et monille kuluttajille, varsinkin uusille kuluttajille, podcast saattaa olla jo ensisijaisesti niin kuin, videota. Niin, ja sitten kun ajattelee, että on semmoinen vähän tunne tällä hetkellä, että ääni tekee paluuta mediassa. Eli periaatteessa, koska ääni on aika henkilökohtainen väline, että kun sä kerrot jollekin asiaa, niin siinä on se ääni, ja kun ihminen kuuntelee toisen ääntä, niin se syntyy erilainen suhde sen tavallaan sisällöntuottaja ja niin kuin käyttäjän välillä. Ja ehkä saattaa sitä kautta niin kuin tämmöinen viestintätieteellisestikin ehkä rohkaistua jonkinnäköiseen parempaan vuorovaikutukseen, kun siinä on tämmöisiä muunkinlaisia emotionaalisia suhteita kuvaan, niin kuin esimerkiksi semmoinen mediaani, niin kuin tavallaan mediavälitteinen viestintä niin kuin tekijä ja kuulija käyttäjän välillä. Mutta se on kauhean kiinnostavaa, että kun se ääni on ollut niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin nouseva trendi, että mitä se kuva tuo siihen lisää, vai onko se tuonut siihen jotain lisää? Löytyykö sieltä, vai onko se vaan niin kuin ylipäätään sitä, että niin kuin taas kuvaa halutaan tuoda mukaan, koska haluaako niin kuin ihmiset nimenomaan katsella sitä podcastia niin kuin videona? Tuoko se niin paljon enemmän siihen podcastiin, vai onko se sitten jotenkin enemmän, että siinä on niin kuin vielä syvempi suhde siihen tekijään, vai mistä se johtuu? Mä luulen, että spontaanisti 2 vastausta, että kyllä tietysti se voi syventää sitä suhdetta esimerkiksi henkilöbrändeihin, mutta sitten toinen on tämmöinen businesspuoli, että kyllähän me tiedetään, että YouTube ihan tietoisesti on tietysti alun perin videoalustana niin halunnut mahdollistaa näitä videopodcastia. YouTubehan on todella suosittu. Suomessakin toisiksi suosituin lähde kuunnella podcasteja, ja sitten me tiedetään Spotifystakin, että kovasti näitä videopodcasteja mahdollistavat, että tavallaan tämmöinen muna- ja kana-asia, että jos tekijät panostaa tähän, niin sit siitä tulee myös suositumpaa. Tai onko se nyt vähän niin kuin se, että kun YouTube on pystynyt ownaa sitä mainosmarkkinaa itselle, sellainen monetisaatioväline,
niin sitten se on niin kuin järkevämpi muuntaa ne mediat semmoisen paremman monetisaatiovälineen kautta kaupallistettaviksi tuotteiksi. Ehkä tässä vaiheessa jälleen kerran hyvä, että 0 euroa tästä podcastista koskaan saaneina, mutta me siis, mutta ehkä tämä räjäyttää pankin meillä, mutta ehkä siinä on se klassinen vaan, koska on olemassa mainonnan väline, joka ehkä kuitenkin, mun mielestä jos mietit audiomainosmarkkinaa Suomessa, jos muistan oikein, viime vuonna ei se kauheasti kasvanut, mutta taas videomainonta kasvoi ja online-mainonta. Niin jos niin ajattelee niitä trendejä siellä taustalla, niin että sulla on niin periaatteessa se monetisaatio siinä videopuolella kun kasvaa, niin kyllähän siihen kannattaa hyppää mukaan, ja jos sulla niin tavallaan online-audiopuolella siinä ei oikein niin ehkä semmoisia mainostuotteita on niin paljon, niin ehkä sillä niin kaupallistamisen mahdollisuuksia ei ole niin paljon. No sitten tästä nyt voi hypätä, kun kaupallisesta mistä puhuttiin, niin toinen tämmöinen ilmiö, joka yhdistää useampaa trendiraporttia, puhutaan sitten suoratoistosta tai uutisista, on tämä bundlaus, eli eri tuotteiden niputtaminen, ja onhan tästä puhuttu jo vuosia, mutta ehkä itselle uusi asia oli, että tavallaan ennakoidaan, että jopa toistensa kanssa kilpailevat toimijat rupeaa tekemään tämmöisiä paketteja. Suomestahan tuore esimerkki on tämä Sanomien Kaikki Plus, vai onko se Plus Kaikki tilausvaihtoehto, jossa sä saat suht halvalla aivan hirveän määrän Sanoman tuotteita kuukausihintaan. Siinä ei ole vielä kilpailevia yhtiöitä mukana, mutta ehkä Suomessakin jossain vaiheessa semmoinen paketti nähdään. Se ehkä kuvastaa jollain tavalla suomalaista mediamarkkinaa, että pidetään sitä jonkinnäköisenä rajaylityksenä, kun median sisällä olevien tuotteita voidaan bundlata yhteen. Sekin on hauska vaan tämmöinen pieni huomio mainosmarkkinasta, koska toisaalta ehkä klassisesti jossain muissa tuoteperheissä tai kategorioissa se on ehkä tyypillisempää, että voidaan laittaa vaikka shampoo ja hoitoaine yhteen. Vähän karrikoiden tässä vaiheessa. Niin, ehkä tuntuu, että kyllä, jos mä oikein muistan, niin Sanomakin joskus toistakymmentä vuotta sitten kokeili samaa, niin kun, jolloin ajat oli erilaiset, mutta ehkä ne on nyt kypsemmät tämmöiselle, ja sitten se tuotevalikoimakin on tietysti laajempi, mutta toivotamme sille onnea. Mutta se bundlaushan on niin kauhean luonnollista, jos katsotaan niin sitä AI-nousua. Luvattiin, että nyt ei puhuta niin trendeissä paljon AIsta. Mutta onhan se aika luonnollista, koska loppupeleissä koko AIhan perustuu bundlaukselle. Siis se, että yhdistellään eri paikoista tietoja, asioita, ja siis paketoidaan ne koneellisesti ihmiselle johonkin uuteen muotoon. Niin ainakin jos jotain kannattaisi tietyllä tavalla tehdä, jos niin ajattelee, että toi olisi joku tulevaisuuden maailma, niin ainakin sun kannattaisi mediana tai toimijana alkaa nyt jo rakentaa semmoista sisäistä API-rajapintarakennetta, joka mahdollistaa asioiden bundlaamista. Että se ei ole sellaista, että kaikki asiat on jossain, ja sitten sä tarvit armeijallisen ihmisiä, jotka muuntaa ne tuotteet bundlattavaksi jossain muualla. Et siinä mielessä se on hienoa valmistautumista. Äsken mainitsin niistä mediamainonnan, niin se tarkat luvut oli, että perinteinen online-radio oli itse -3% laskenut, ja taas perinteinen online-TV on kasvanut +4%. Eli itse online-radio oli niinku tippunut jonkin verrankin mainonnan. Näytti olevan Kantaarin toi mediamainonnan raportti viime vuodelta. Joo, se taisi tuossa viime viikolla tulla julki. Me ollaan siis tosiaan käymässä läpi tällaista trendiraporttikoostetta vuodelle 2025. Tämän taustalla on 19 tämmöistä valittua pakettia tiivistettynä. Ja puhuttiin videopodcasteista ja bundlauksesta. Ja sitten kolmas oli tämä tekoälyagentit, tämmöinen muotoilu, joka tuntuu jo nyt tavallaan vanhalta kuukauden jälkeen siitä, kun tämä paketti on julkaistu, eli tavallaan siellä pohdiskeltiin, että tekoälyagentit on varmasti ikään kuin iso juttu, mutta kypsytelläänkö vielä tämä vuosi? Mutta tässä näyttää, että ei tarvitse koko vuotta kypsytellä. No ei siis, kyllä me varmaan nähdään jotain, mutta se on vähän niin kuin,
miten semmoista analogiaa tähän hakisi siitä, että ollaksesi agentti, niin sulla pitäisi varmaan olla joku ympäristö, missä voisit agentoida. Ja mulla on ehkä vähän sellainen kutina, että nyt ne agentit, mitkä tällä hetkellä rakennetaan tai mitkä rakentuu, niin ne on kuitenkin ehkä tietyllä tavalla semmoisia aika lailla nykyisten niin kuin jo internetistä löytyvien koostesivujen tai palveluiden korvikkeita. Etsi jotain tai järjestä jotain tai tee sen. Eli siis käytännössä katsoen se johtuu lähinnä siitä, että koska sitä sisältöä tai niitä palveluita ei ole vielä silleen niin kuin agenttien saatavilla olevissa formaateissa. Esimerkiksi sitä, että sä voisit koostaa jollain tavalla uusiksi. Se on aika raskas se prosessi tällä hetkellä. Että millä ne agentit voisivat sillä operoida, jos ajattelee vaikka ihan niin kuin uutispäivää. Että sun pitää niin kuin summaroida ihan kaikki uutiset, mitä on, ja sitten arvuutella sieltä tietyllä tavalla, niin kuin haistella sitä, että mikä on oikea tapa vaikka koostaa uutispäivä tällä hetkellä. Ja jos miettii taas jonkinnäköisessä maailmassa, jota voidaan kutsua joko ihanteelliseksi, tai ehkä sitä voi kutsua jollain tavalla niin kuin agenttien näkökulmasta ihanteelliseksi maailmaksi. Siinä ympäristössähän agentit sais sen tiedon huomattavasti helpommin, esimerkiksi medioilta, mitkä on tämän päivän tärkeimpiä uutisia, mikä niiden paina-arvo on, mikä niiden merkityksellisyys on, jonka jälkeen se agentti voisi sen päälle taas rakentaa sitä omaa älykkyyttä siitä, että mitä asioita nostetaan kenelle, millä tavoin, miten niitä kontekstoidaan et al. Eli toi on niinku ehkä se logiikka, että mikä mun mielestä me ollaan niinku, we're halfway, niin kuin John Bon Jovi laulo, we're halfway there, wow, living on agent prayer, sen agenttimaailma tulee olemaan vielä aika köykäistä tässä vaiheessa, mutta kyllä se sieltä sitä mukaan paranee, kun taas me ruvetaan näkemään niitä itse palveluita, jotka niitä agentteja tukee. Joo, mä kokeilin tuossa viime viikolla yhden YouTube-videon avustuksella tehdä tällaista agenttia. Minusta tuntuu, että osa näistä perusapureista niin toimii agenttimaisesti, mutta tämmöistä agenttia, jonka voisi niin ajastaa lähettämään mulle jotain, esimerkiksi joka perjantai. Ja mä yritin pyytää sitä agenttia niin etsimään tietyn tyyppisiä raportteja netistä. Ja siinä oli hirveän vaikea, niin yritin mielestäni ihan hyvällä promptilla, niin kuin, että älä etsi vanhoja, eti sellaisia, jotka on julkaistu tänä vuonna. Mutta sitten sieltä tulee niinku kamaa, joka saattaa olla 10 vuotta vanhaa tai sitten viime viikolla julkaistua. Ja sitten kun se runttaa ne tavallaan johtopäätöksiksi, niin tuloksena on shaibaa. Siis olen huono agentintekijä vielä, mutta tavallaan niin ainakaan tällä hetkellä se ei ollut kovin helppoa. Siis. Meidän nykyajassa elävien ihmisten agentit eivät ole suinkaan 007 tasolla, vaan ehkä mikä se oli se Maxwell Smart 49 vai 8, mikä se olikaan agentti, se on ehkä enemmän sillä tasolla tällä hetkellä ne agentit, johtuen siis just lähinnä siitä syystä, että eihän ne tavallaan palvelut, josta ne agentit käy fetchaamassa sitä tietoa, niin ne ei taas pysty palvelemaan niitä agentteja, juuri ehkä tuossa mitä edellä pääsin mainitakin tavallaan. Joo. Hei, siirrytään agenteista hieman muualle. Olikohan 3 vai 4 tämmöistä trendiraporttia, joissa kovasti puhuttiin retail-mediasta, eli kaupan omasta mediasta tai vähittäiskaupan mediasta, miksi sitä sanokaan, mutta mainosraha siirtyy toki yhä vahvemmin paitsi suoratoistoon, mutta sitten tähän retail-mediaan, eli niin kuin vähittäiskaupan omiin myyntikanavia niissä tapahtuvaan mainontaan, niin täällä oli yksi tämmöinen kiinnostava poittaus Jenkeistä, eli arvioitiin, että sen määrä olisi muutamassa vuodessa jo, mitä sinne rahaa laitetaan, niin ylittäisi perinteisen television käytetyn mainosrahan, niin se kuulosti mielenkiintoiselta. No siis ainakin se kuulostaa kauhean loogiselta, ja kyllähän itse tässä muistan sekä kaupallisen median historiastakin sen, että ainahan niitä on haluttu rakentaa, ja kyllähän niitä omia vahvoja medioita, ja onhan Pirkalla aika hyvä kuitenkin se brändi, taisi olla aika pitkään kuitenkin myös esimerkiksi Levikissä, Suomen suurilevikkeisin aviisi, jossa sitä sitten niin kuin jaeltiin varsinkin kaikille
kortin omistajille. Sen haaste ehkä mun mielestä on se, että mikä on se median merkitys siinä omassa elämässä. Että tämä on tämä ikiaikainen klassikko, että jos sä vaikka teet pankkina mediaa, niin voit sä tehdä aidosti esimerkiksi asuntolainavertailua niin kuin silleen, niin kuin objektiivisesti. Voit sä median kuluttajana, että silloin se ongelma mun mielestä tulee vähän niin kuin sen, että minkälaisia asioita voi käsitellä, miten niitä voi käsitellä ja minkälaista niin kuin kriittistä lukijuutta semmoisen median käyttö tarvii. Mutta jälleen kerran voi hyvin sanoa, että muistaakseni tekoälyn mukana tuoma muutos esimerkiksi nuorten kriittisen ajattelun, sehän on käsittääkseni jossain tutkimuksessa todettu jo romahtaneen, niin jos meidän niin kuin tavallaan yhteiskunnassa on kohta enemmän ja enemmän tämmöistä niin kuin kriittisen ajattelun vajautta tai varsinkin kyvykkyyttä esimerkiksi mediakritiikkiin, niin silloinhan se on luontevaa myös, että sun kanssa rakentaa semmoisia entistä niin kuin vahvempia. En siis sano sillä, että kaikki tämmöinen retail-mediaan, että se olisi jollain tavalla niin kuin huonoa tai väärin, sillä on ehdottomasti oma paikkansa. Mutta se on niin kuin kuluttajan ehkä vaikeampi sitten, jos ei ehkä vähän semmoisia valmiuksia tai kyvykkyyksiä arvioida sen median niin kuin ehkä semmoista journalistista tasoa. Niin se on kauhean kiinnostava kysymys, että mikä sen on vaikutus on. No sitten olemme nyt, kun on luvattu, että me puhutaan muustakin kuin tekoälystä tai puhutaan liikaa tekoälystä, niin tässä oli tosi hyvä esimerkki mun mielestä, että miten yhteiskunnalliset kehityskulut, niin kun, että jos katsoo pelkästään median käyttöä ja miettii, että miten media sen perusteella muuttuu, niin sitten on liian kapea katsanto. Nimittäin täällä oli pohdiskelua siitä, että mihin kaikkeen tämä Yhdysvaltain politiikan uusi suunta vaikuttaa, ja siellä eräs jenkkiprofessori veikkasi, että New York Times kaikista välineistä palkkaa trumpilaisen kolumnistin tänä vuonna. Muutaman kollegan kanssa tästä puhunut, eivät usko, mutta saa nyt nähdä, että nythän tässä kuukauden aikana tästä raportin julkaisusta siellä on tapahtunut niin paljon asioita, että aika epäuskoisena saa joka aamu herätä. Mitä se tarkoittaa? Trumpilaisen kolumnisti vai? Niin, mitä trumpilainen kolumnisti tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että jos kolumnistit siellä on tällä hetkellä pääasiassa liberaaleja, niin sitten tulee hyvin konservatiivisia ajatuksia omaava kolumnisti, mikä on niin kuin aika poikkeuksellista liberaalille medialle. On, joskin itse ehkä pohdin näin niin kuin, tälleen niin kuin suomalaista vinkkelistä, niin mitäs pahaa siinä on, että on tavallaan erilaisiakin kolumnisteja, että kaikki eivät tietyllä tavalla ole ihan vaan sitä samassa putkessa ja tietyllä tavalla itselleni mä ymmärrän toki, että ehkä se trumplaisuus saattaa tässä hetkessä tai tässä ajassa olla aika kovakin väite, mutta ehkä jotenkin mun mielestä totta kai pitäisi olla, mutta sitten ehkä hyvä näin tunnustaa täältä Valtameren tältä puolelta niin sanotusti pidemmältä kuin soutuveneen matkan päästä, että se jenkkimediahan on tunnettu tästä jakautuneisuudestaan, joka siis Kyllä. näyttää myös tehokkaasti jakavan sitten myös vaiheisesti kansaa. Mutta mä oon samaa mieltä, että siis mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että tavallaan arvokartan laidoilta ja keskeltä, miten ne arvot määritelläänkään, niin olisi hyvä olla ääniä uutismediassa, mutta sitten jos se olisi niin trumpilainen, että siellä koko ajan oltaisiin sitä mieltä, että valtamedia, te valehtelette ja kaikkea muuta, niin eihän se sitten niin kuin, sit se ei istu niin kuin tämmöisen vapaan tiedonvälityksen arvoihin ylipäätään, niin voi mennä vähän vaikeaksi, jos se tarkoittaa siis ihan aidosti jotain semmoista niinku, semmoista, sanon nyt, käytä karkeaa kieltä, mutta vähän niin kuin X-mäistä faktan tarkastusta, mitä X:ssä harrastetaan tällä hetkellä. Että jos se tarkoittaa sisällöllisesti sitä, niin sittenhän se on niin kuin huomattavasti erilainen kysymys. Mutta jos se vaan on tietyllä tavalla sitä monipuolisuutta tarjonnassa tai moniäänisyyttä tarjonnassa, niin
voisin itse ainakin pitää sitä, että ainakin kannattaa sitä kokeilla. Sittenhän se tietää, että kuinka monta tilaajaa lähtee, niin sillähän se sitten näkee. Joo, no sitten oli geopoliittisesta kulmasta toi ystävämme Amy Webb, eli jenkkifuturisti, jonka noin raportit on jo yli 1000 sivuisia. 1000 sivuisia. mutta hän pohdiskeli, että tavallaan otsikolla Kaos Euroopassa, että poliittinen kuohunta Ranskassa ja Saksassa voi haitata Euroopan innovaatiopotentiaalia, siis tavallaan myös mediassa, mikä voisi taas merkittävästi vaikuttaa tuon EUn kilpailukykyyn ja kykyyn vastata kriittisiin haasteisiin, niin tämä nyt tietysti kuulostaa ihan varmaan mahdolliselta ja loogiselta, kun on puhuttu tekoälykehityksestäkin, että jämähdetäänkö täällä Euroopassa ja mitä nuo muut tekee. Niin no, tietyllä tavalla niin voi kysyä, että onko se nyt siitä poliittisesta kuohunnasta johtuva jämähtäminen, vai onko se tapahtunut jo se jämähtäminen jossain ihan vähän aikaisemminkin. Hyvä pointti. Just kävi keskustelua esimerkiksi noista niin kuin tekijäoikeuksia, tai niin kuin verkkosivuista, nyt tässä Suomessa taitaa kaikki mediat olla vaikka blokannut, kaikki robots.txt:ssä on blokattu, esimerkiksi kaikki hakukone-crawlerit, tai anteeksi, ei hakukone, vaan siis nuo AI-crawlerit, jotka sitten käyttää aineistoja esimerkiksi kielimallien rakentamiseen. Se tietenkään ei tarkoita missään tapauksessa sitä, että sun pitää noudattaa sitä kieltoa. Jos tulet vaikka Kiinasta tai Jenkeistä, niin voit valita, haluatko noudattaa sitä kieltoa. Euroopassa se ei ole taas vaihtoehto. Euroopassa sun pitää noudattaa sitä kieltoa. Ja sitten jos miettii vaikka sitten näihin kielimallikeskusteluihin, miksi Eurooppa tulee aika myöhässä, niin on se, että meillä on lähdetty ehkä siitä lähtökohdasta, että me noudatetaan niitä sääntöjä. Me ei käytetä esimerkiksi aineistoja laittomasti kielimallien opettamiseen. Ja näyttää, jos katsotaan, mikä aiheutti just yhden niin kuin triljoonan laskun osakemarkkinoilla, oli tämä DeepSeekin tulo niin kuin innovaationa tuonne tavallaan tekoälykehityksen jollain tavalla mentiin ehkä ohi muiden. Ja samaan aikaan kyllähän tämä asia on tiedetty jo pitkään niin kuin Suomessakin, että se open source tulee ratkaisemaan siinä kielimalleissa. Mutta Euroopassa ongelma oli, että ei me saatu mistään aineistoja, millä olisi opetettu näitä, siis tarpeeksi laadukkaita kontekstisidonnaisia, koska meillä se lähtökohta oli, että noudatetaan tekijäoikeuksia, mutta se on niin kuin esimerkki vaan tietyllä tavalla siitä, että kyllähän me ollaan kuuliaisia ja me ollaan tunnollisia ja me noudatetaan sääntöjä, mutta samaan aikaan me ihaillaan ja halutaan käyttää niitä innovaatioita, jotka syntyy ympäristössä, jotka ei missään tapauksessa täytä tai noudata niitä arvoja. Hyvä pointti. Jos viimeisenä nostetaan tuolta, nimittäin helposti kun tämmöisiä trendiraportteja katsotaan, niin tietysti katsotaan länsimaissa tehtyjä sellaisia, niin Aasiasta oli yksi tämmöinen kuin Asia Video Industry Report, ja siellä oli tavallaan samaa tarinaa, mitä täältäkin kuullaan, mutta ihan mielenkiintoisia kuvia siis siitä, että miten toi sosiaalinen video, etenkin TikTok ja Insta, miten sen kulutuksen käytetty aika kasvaa niin kovaa vauhtia, että se on itse asiassa saanut suoratoistopalveluihin käytetyn ajan osuuden niin kuin laskemaan. Eli se sosiaalinen video niin kuin jyrää nyt niin hulluna, että Aasiassakaan ei tältä vältytä. Että ja sitten tämmöinen Aasia-detsku, johon itse ehkä törmää vähemmän, että siellä on siis ihan valtava ongelma videoteollisuudessa, siis toi piratismi. Ja siellä oikeasti niin kuin, valtiot ja muut toimijat niin erilaisen keinoin sitä vastaan yrittää taistella. Että se oli ehkä tuommoinen uusi freesi-havainto itselle. Muistan niitä aikoja, kun mentiin Aasiaan ja uimarannalla, siinä kylmä shang kädessä ja katsoo veden liplatusta ja samaan aikaan kaveri tulee CD-kotelot matkalaukussa niitä myymään, että mun mielestä se on ehkä menee varmaan vähän pidemmälle, missä semmoista immateriaalioikeuksien kunnioittaminen ei nyt ole vieläkään ihan saatu kondikseen, mutta olisi paljon varmaan niin kuin sanottavaa siitä, että täytyy kielikeskellä suuta miettiä, mitä voi sanoa
niin kuin vaikka siitä TikTokin laajuudesta, mutta onhan se TikTok, eikö se just vaikka ollut Suomessakin se study, tai se tutkimus tullut, että TikTok on nyt tärkeä tai merkittävin, mikä se on uutislähde. Vaikka niin 13-18-vuotiaille. 13-18-vuotiaille. Jos ajattelee, että se on merkittävin uutislähde, niin onhan se sama yhtä kuin että se on varmasti myös vie valtaosan siitä sun mediapäivästä. Huomattavasti suuremman osan kuin muun media, että kyllä se, ei se varmaan niin kuin pelkästään Aasian ongelma ole. Mutta sitten se, mikä tulee siihen piratismiin, niin mun käsityksen mukaan myös se koko, muistan Kiinasta esimerkiksi jossain vaiheessa, että jos sä teit jonkun jutun ja laitoit sen julki, niin se ikkuna oli vähän niin kuin kuukausi, että sä voit tehdä sille rahaa. Sen jälkeen joku on kopioinut sen. Ja niin kuin, se on niin kuin ihan eri, se mentaali on ihan eri kuin täällä. Täällä on silleen, että kun sä teet, niin sit sä patentoit ja sit kaikki menee vaan nätisti eteenpäin ja rullaa ja ei mitään raati, anna vaan rallattaa. Ja siellä se on ehkä enemmän silleen, että ymmärretään, että se on joku ihan erilainen bisnes. Se pakottaa myös semmoisen ihan erilaisen niin kuin innovaatiokulttuurin tai uudistamisen kulttuurin. Mutta se ei missään tapauksessa hyvä asia. En sano sitä erilainen, mutta se antaa sulle erilaisen motiivin tehdä asioita tai erilaisen niin kuin, tavallaan kimmokkeen uudistaa koko ajan sun tekemistä. Kyllä. Se on jotenkin paradoksaalista, että DeepSeekhän on niin kuin piraattikopio piraatikopiosta OpenAIsta tavallaan. Niin tällaiseksi tämä maailma on mennyt. Mut hei, it hurts when it hits. It hurts when it hits. Viimeiset hörpyt, niin tähän on hyvä lopettaa. Hei, tähän on hyvä lopettaa ja tästä palataan myöhemmin näihin testeihin. Moro.